Viime vuoden kesän aikoihin julkaisin videon liittyen Formula 1 moottoriurheilusarjan historiaan, ja tuolloin mainitsin työstäväni joskus myöhemmin toisenlaisen videon liittyen moottoriurheiluun. Ja kuten tuosta otsikosta jo huomasittekin, on tälläkin kertaa käsittelyssä video liittyen Formula 1 historiaan. Mutta tällä kertaa en käsittele mitään tiettyä osakilpailua jonain tiettynä vuonna, vaan käsittelyni alaisena on eräs F1-historian hämäriin jo jäänyt osakilpailu, englanniksi Grand Prix, suomalaisittain lyhettynä GP, eli siis San Marinon Grand Prix, jolla oli yhteyttä San Marinon tasavallan kanssa vähemmän kuin monilla muilla F1-historian aikana ajetulla osakilpailulla sen valtion kanssa, jonka nimi tuon osakilpailun itsensä nimestä löytyy. Mitä oikein tarkoitan? Jotta voisimme ymmärtää San Marinon F1 Grand Prixin hieman erikoista historiaa, jota kesti vuodesta 1981 vuoteen 2006 asti, on mentävä ajassa taaksepäin aina 1950- ja 1970-lukujen välisiin vuosiin, ja noiden kolmen vuosikymmenen väliaikaisen ajanjakson päivinä tapahtui sellaista, että tuolla San Marinon Grand Prixin tulevalla radalla Autodromo Enzo De Dino Ferrari nimisellä radalla Imola nimiä kantavassa pikkukaupungissa Italian pohjoisosissa Formula 1-sarja järjesti ensimmäisen kilpailunsa vuonna 1963, tosin epävirallisen sellaisen tuolla kyseisellä radalla siis, ja tuon ensimmäisen kilpailun voittaja oli Lotus-tallin britannialainen kuljettaja Jim Clark. Myöhemmin aikaan kului kaikkiaan sitten 16 vuotta, jolloin vuonna 1979 Brabham Alfa Romeolla voittona ajoi Niki Lauda Itävallan menestyksekkäin F1-kuljettaja kautta aikain, eikä tuollakaan kilpailulla ollut siis virallista F1-osakilpailun asemaa. Mutta seuraavana vuonna 1980 Italian F1 Grand Prix ajettiin virallisesti, tosi hyvin poikkeuksellisesti, tuolla kyseisellä Imolan radalla, Monzan ajoradan oltua tuolloin kunnostustöiden alaisena, jolloin voiton itsellen ajoi Brabham Fordilla maaliin päässyt Nelson Piquet, eräs Brasilian tunnetuimmista F1-ajajista, ja esimerkiksi Suomen Keijo Keke Roosberg ajoi sijalle 5 Vittivaldi Fordilla maaliviivan ylittäen ja samalla 2 M-pistettä saaden. Tosin seuraavan vuoden, siis 1981, Italian Grand Prix päätettiin siirtää takaisin Monzan remontoidulle ajoradalle, joka myöskin sijaitsi Italian pohjoisosissa, tarkemmin sanoen Milanon suurkaupungin läheisyydessä, jolloin Imolan ajorata jäi vaille järkevää käyttöä, ja koska jo tuolloin F1-sarjan sääntöjen mukaan yksi ja sama valtio ei voi isännöidä omalla nimellään kuin yhtä ainoaa F1-osakilpailua kilpailukauden aikana, niin tällöin Imolan ajoradan omistajat päättivät kääntyä San Marinon tasavallan kansallisen automobiiliklubin puoleen ja tiedustella, jos heidän pikkuinen valtionsa suostuisi ottamaan Imolan ajoradan tulevat F1-kilpailut valvontansa alaisuuteen, jolloin siis Imolassa voitaisiin ajella jatkossakin F1-osakilpailu ja samalla San Marinon pienoisvaltio, joka sijaitsee vain vähän yli tunnin ajomatkan päässä Imolan pikkukaupungista, saisi kiintoisalla tavalla kansainvälistä huomiota ainakin yhtenä viikonloppuna vuodessa. Tuo tarjous sopi hyvin San Marinon kansalliselle automobiiliklubille, ja täten tuona kyseisenä vuonna, lokakuussa 1981, ajettiin historian ensimmäinen San Marinon F1-osakilpailu Imolan ajoradalla, jolloin voittoon ajeli Brabham Fordin kyydissä kilpailut Brasilian Nelson Piquet. Vuoteen 2006 asti siis tuota kyseistä F1-osakilpailua, jokseenkin erikoista sellaista, ajettiin ja vuosi 1981-2006 aikana useimmiten voittoon ajeli kaikkiaan 7 kertaa Saksan kaikkien aikojen menestyneen F1-kuljettaja ja nykyään erittäin huonossa fyysisessä kunnossa oleva Michael Schumacher, josta ensimmäisen voittonsa hän ajoi vuonna 1994 Benetton Fordilla maaliviivan ylittäen, ja loput voittonsa vuosien 1999-2006 välillä hän saavutti Ferrarin komian punaisella F1-autolla ajaen. Mainittuko lisäksi tässä välissä, että yhtään kertaan ei suomalaiskuljettaja nähty San Marinon GB:n voittajana, mutta 2 kertaan italialainen kuljettaja on ajanut voittoon kotikilpailussaan
jota tosin ei voi pitää aivan samalla tavoin italialaisten kuljettajien kotikilpailuna kuin Monzassa ajettavaa GP:tä, ja nuo kyseiset voittajat Italian maalta olivat Lotus Renaultilla voittoon vuonna 1985 ajanut Elio De Angelis ja vuonna 1990 San Marinon GP:n voittaja Riccardo Patrese, Tallinnan Williams Renault. Mutta myös hyvinkin surullisia tapahtumia on tuossa San Marinon GP:ssä koettu, edetoten vuonna 1994 osakilpailun aikana, jolloin kaksi kuljettajaa menehtyi tuon kyseisen kisan viikonlopun aikana. Ensiksi itävaltalainen Roland Ratzenberger aika-ajojen tiimellyksessä lauantai-päivänä 30. huhtikuuta 1994, ja sitten seuraavana päivänä 1. toukokuuta brasilian F1-legenda Ayrton Senna, joka muuten omasi italialaisia sukujuuria, menehtyi tässä ja nyt nähtävässä rajunnäköisessä törmäyksessä. Surullista, hyvin surullista. Mutta mitä varten olen siis tehnyt videon tuosta kyseisestä F1-sarjan osakilpailusta, jota ei siis enää ajeta? Koska aloin pohtimaan tässä äskettäin vaihtoehtoisen historian hengessä aika lailla erikoista kysymystä ja eräästä toistakin sellaista. Mitä jos San Marinon Grand Prix oltaisiinkin ajettu vuodesta 1981 jälkeisinä vuosina Italian Imolan sijasta San Marinon tasavallan itsensä rajojen sisällä samalla tavoin kuin miten esimerkiksi Monacon F1-GP:tä on ajettu useiden vuosikymmenten ajan Monacon ruhtinaskunnan rajojen sisällä Monacon kansallisen tieverkoston asfaltin päälle? Ja jos niin oltaisiin toimittu, niin miten käytännössä F1-autojen vauhdikas ajelu olisi sopinut San Marinon olosuhteisiin, joiden yleinen ilme ei ole läheskään yhtä vauraan näköistä kuin mitä puolestaan voi sanoa Monacon vastaavista olosuhteista, josta hyvin selvästi äveriäs elämäntyyli näkyy. Sanotaanpa heti kättelyssä eräs hyvin selvä asia. Vaikka siis asiat olisivatkin edenneet siten, että jossain vaiheessa San Marinon GP oltaisiin siirretty itsensä San Marinon rajojen sisälle, niin siitä ei olisi suoraan sanoen tullut menestyksellistä tapahtumaa, sillä ensiksikin kun katsoo näitä valokuvia San Marinon autoteistä, joiden ympärillä ajellaan lisäksi kovinkin toisenlaisissa maisemissa kuin Monacon hulppeilla, vaikkakin ahtailla kulmilla, niin varsinkin San Marinon hallitukselle tavallisia kaduntallajia tietenkään unohtamatta ajatus 1100 ajavista F1-autoista heidän autoteillään olisi ollut täysin järjetön ajatus. On jokseenkin helppoa kuvitella monen San Marinolaisten toteavan tuossa vaihtoehtoisessa aikajanassa. Vaikka olemme lähes yhtä pieni valtio kuin Monaco, niin siitä huolimatta emme ole kuin Monaco. Se, että Formula 1 San Marinon GP:stä olisi tullut sanan täydessä merkityksessä San Marinossa ajettu kilpailu vuoden 1981 jälkeisinä vuosina, olisi ollut asia, jolle oltaisiin sanottu hyvin selkeä no, italiaksi ei, ja yksikin ainoa F1-kilpailu, joka oltaisiin ajettu San Marinon itsensä autoteillä, olisi ollut sanalla sanoen kaoottinen tapahtuma, jota ei oltaisi hyvällä muisteltu niin San Marinossa, Italiassa, niin kuin muuallakin. Se, mikä on toiminut hyvin Monacon pienoisvaltiossa jo usean vuosikymmenen ajan, ei olisi toiminut San Marinossa, koska San Marino ei ole Monaco, eikä Monaco ole San Marino. Tuosta kaikesta äsken sanotusta voi tehdä sellaisen johtopäätöksen, että joskus vaihtoehtojen historian käänteissä jotkut asiat ovat vääjäämättömiä, eikä siis niiden tilalla voi järjellisesti kuvitella mitään muuta asiaa, joka sen tilalla olisi voinut tapahtua. Ai niin, tunteeko F1:n historia toista tapausta, jossa osakilpailu on ajettu toisessa maassa kuin mitä kilpailun nimi on antanut ymmärtää? Tunteepa hyvinkin, nimittäin vuosien 1997-1998 välillä ajettiin F1:ssä Luxemburgin Grand Prix, joka keski-eurooppalaisien pienoisvaltion viittavasta nimestä huolimatta ajettiin Nürburgringin ajoradalla Adenau-nimisessä kunnassa 2 tunnin ajomatkan päästä Luxemburgin suurherttua kunnasta, jonka toisessa ja samalla viimeisessä osakilpailussa, tuolloin siis Luxemburgin Grand Prix-nimen alaisessa sellaisessa, voittajaksi ajoi tulevan vuoden 1998 F1-kauden voittaja
Suomen Vantaalta lähtöisin oleva Mika Häkkinen McLaren Mercedesin kyydissä rattia kääntäen. Ennen kuin päättelen tämän uusimman videonimisen tekeleeni, niin haluan todeta, että itse asiassa ensi viikolla ilmestyvä videoni myöskin käsittelee asioita liittyen Euroopan pienoisvaltioiden historioihin, niin todella tapahtuneisiin kuin myös vaihtoehtoihin sellaisiin, mutta en silloin käsittele moottoriurheilun ihmeellistä maailmaa, vaan musiikin historiaa tulen käsittelemään taatusti kiintoisen videon muodossa. Saa todellakin alkaa tilaamaan tätä Meitsin Althi-vaihtoehtoista historiakanavaa, sekä myös sanan eteenpäin levittäminen on enemmän kuin toivottavaa, jotta saan tälle kovalla työllä elinvoimaisena pitämälleni YouTube-kanavalle lisää tilaajia uusien katsojien ohella. Tupetellaan lisää ensi viikolla kiintoisien aihekokonaisuuksien äärellä. Moikka moi ja vielä kerran moi.